käsi perään yli. Ei. Pidä se vasen käsi siinä, missä se on. Pidä se siinä. Lenkitä. Nyt käännä se ajan ympäri. Vedä sieltä. Kääntyy. Silta, hyvä! Näin, just näin. Pito! Noin, ota positio. Positio, punat maahan. Oikealla kädellä sinne painaloon. Hyvä. Muista Ville herkku. Muista herkku. Enemmän leuan alle kaivaa. Noin sinne. Ja nyt persettä. Kävele oikeeta jalkaa. Pidä. Uudistaa Ville kunnolla. Älä käännä, jos sä käy tässä selkään. Lippos liikkuu. Pitää päästä vasemmalle puolelle. Positio. Ville, tää nyt. Ja herkut samalla. Vasemmalla painetta, oikea aina uudestaan. Painetta oikein. Action! Painetta vasemmalla. Uipaan. Nyt lähdetään otsaan. Hyvä, pidä. Painetta vasemmalla koko ajan. Action! Hyvä! Positio, älä päästä polveen. Positio, pidä siinä, pidä. Hyvä. Siirrä oikein käsi tällä puolella. Stop! Ja Ville. Oikein käsi. Munat alas. Fight! Vasemmalla painetta. Oikein käsi tänne sun omalle puolelle. Oikea. Omita. Ei jää. Kato käsiä. Älä päästä levittämään sitä kyynärpäätä. Kädet sinne vatsaalle, kyynärpäät veisien sisäpuolelle. Sinne niuri. Ei tuu mitään. Pidä Polvi haaraväliin. Ville, pidä loppuun. Lähde hakee, noin, lähde avaa. Ja nyt ota polvi. Älä päästä. Hyvä! Jauhi ja pito! Avustajat kehästä toinen erä. Oikein käsi. Lyö takakäsi. Lyö. Kädet painaa. Ui! Ai, samplöydä. Ville, räjähtävä silta. Käännä ympäri, käännä. Oikein käsi kainaloon, tänne päin. Käännä kunnon siltaa. Lyö oikealla kädellä kaveria vasempaan kainaloon. Älä anna edistää käsiä. Vähän liikkuisia alla. Matkaliikkumista. Puristakaa kunnolla Ville. Muista mikä puolustus. Muista puolustus. Polvet näille pois. Käänny päälle. Älä anna kääntä. Pidä kiinni käänny päälle. Älä anna kääntä. Paino päälle. Paino päälle. Älä nouse.
Ja ottelun voittaa punaisen kulman Joni Koskinen